Minä olen Ville Kempas, minä olen 28 vuotta ja syntynyt Lieksassa. Me muutettiin, kun minä olin 3-vuotias, niin me muutettiin Joensuuhun ja täällä sitten asunut siitä lähtien, eli melkein koko elämä. Minun perheeseen kuuluu kihlattu ja meidän vastasyntynyt vauva syntyi tuossa lokakuun lopulla. Ja nyt tosiaan päivät menee aika pitkälti vaippoja vaihellessa ja pelaillessa, että isyysvapaalla ollaan tällä hetkellä. Pienenä minä harrastin tosi paljon urheilua seuroissa. Jalkapallolla aloitin ja sitten jääkiekko oli se toinen harrastus, mikä tuli sitten siihen rinnalle. Pelasin niitä samaan aikaan siinä. Ja jääkiekko pysyi paljon pitempään siinä mukana. Minä pelasin sitä 14-vuotiaaksi asti. Leikka ykkösen jälkeen muistaakseni me alettiin saamaan semmoisia tietokoneita, millä pystyy vähän pelaamaan jotain pelejä. En muista mitkä pelit oli silloin, Pop varmaan jotain kaikkien kulta-aikaa Habbo ja Runescape, vanhoja kunnon. Niitä aloin pelaamaan silloin ja sitten minä muistan, että meillä meni tosi pitkä, että meille tuli semmoinen tietokone, mikä pyörittäisi sitten näitä räiskintäpelejä ja sitten vasta niin kuin, minä olin varmaan joskus 5-6-luokalla, kun me saatiin vähän tehokkaampi tietokone, niin sitten tuli just Counter-Strike ja Diablot ja tuommoiset pelit siihen mukaan. Että sinne asti minä muistelin, että meillä meni, että saatiin semmoinen oikeasti vähän parempi tietokone, mikä pyörittää pelejä. Eikä se silloinkaan ollut edes hirveän hyvä. Mutta sille, että pystyi pikkupoika pelaamaan, niin hauskahan se oli. Sitten joku kerta minä olin CS-Puplaservulla, muistan, oli admin, meillä oli tosi hauska yhteisö siinä. Ja sitten jotenkin tämä striimaaminen niin alkoi vaan ehkä kasvaa silloin. Siitä aika pitkä aika, varmaan joku 5-6 vuotta. Ja sitten minä vaan koittelin, että no nyt mulla on ihan ok kone. Minä voin lataa striimausohjelman ja aloitin striimaamaan. Silloin alussa niin sinne tuli just sieltä CS-Puplaservulta ne 2-3 kaveria. Mutta se oli ihan hauska, se oli semmoista hauskaa yhdessä räpläämistä ja silloin just pelattiin jotain CSS-miksejä tai oiskohan CSGO ollut jo silloin, että varmaan sitten CSGO jotain noita matchmakingia, mutta silleen se striimaaminen oikeastaan lähti. Sitten kun minä olin striimannut jonkin aikaa sitä, niin taisi tulla markkinoille semmonen peli kuin Overwatch. Muistaakseni koittelin sitä betaa silloin kun se julkaistiin. Se vaikutti ihan hauskalta, mutta kukaan mun CS:kä muista ei lähtenyt mukaan silloin kun se peli tuli ulos. Niin se oli vähän jotenkin ehkä outoa mulle se alku siinä. Sitten minä pelailin sitä Overwatchia. Minä taisin hypätä kelkkaan siihen peliin silloin kun oli ensimmäinen kilpailuinen seasoni siinä, eli tyyli ehkä puoli vuotta julkaisun jälkeen. Sitten minä aloin striimaa sitä. Sitten alkoi jossain kohtaa tulemaan Overwatchista kilpailuja Suomeenkin assuille ja tommosille. Sitten minua alkoi vähän kiinnostaa semmoinen, että mitä se olisi niin kuin, yrittää sille e-urheilla. Siinä vaiheessa minä pelasin salibändiä tosi kilpailullisesti. Minä olin parhaimmillaan niin kuin pelasin, olin miesten ykkösdivarissa pelaamassa. Ja sitten tavallaan siinä rinnalla oli se Overwatch-striimaaminen. Vähän ehkä semmoinen idea siitä, että pitäisikö ruveta niin kuin, yrittää kilpapelata Overwatchia. No sit minä rupesin yrittää, mutta minä huomasin melko nopeasti siinä, että se vaatisi ehkä semmoisen panostuksen ajallisesti, mikä ei ollut minun mielestä kannattavaa, mutta sitten minä kuitenkin nautin tosi paljon siitä Oven striimaamisesta. Meillä oli tosi hyvä yhteisö siinä kohtaa. Tosi monet esim. Suomalaiset ammattipelaajat tämmöistä kävi niinku juttelemassa ja se oli tosi hauska ja uutta semmoista itselle. Ja mutta sitten jossain kohtaa se meni semmoiseksi, että se oli liian myrkyllistä se meininki siellä Overwatchissa. Siinä ehkä vähän kilpailut hiipu sivussa ja sitten se tavallaan se kilpailullinen puoli sitä vähän niinku lopahti osittain ja varsinkin silleen paikallisesti. Ja sitten se ehkä minunkin kannalta tavallaan se kiinnostus loppui siinä. Sitten minä mietin, että mitähän minä pelaisin. Ja sitten oli tullut tää Old School Runescape, eli se vanha versio Runeesta, mikä oli yksi niistä ensimmäisiä pelejä, mitä minä tietokoneella pelasin. Niin siinä oli kans aika vahva Suomi-yhteisö ja minä lähdin sitä pelaamaan. Ja tosi monet näistä kilpapelikommunityistä, just vaikka Overwatchissa tai CS:ssä, niin tosi monet niistä pelaajista pelaa just Runea. Se on semmonen rento peli siinä ehkä sivussa pelata joillekin. Ja sitten aika hyvin rakentui siihen aiemman yhteisön päälle tää Rune-yhteisö. Ja sitten toi Rune-yhteisö tuli aika hyvin mukaan myös siihen ja nyt meillä on ihan kiva porukka siellä.
minä olen opiskellut ja valmistunut matikan aineopettajaksi ja luokanopettajaksi. Ja siellä tulee aika hauskoja kohtaamisia, kun on sijaisuushommissa, kun oppilaat tietää, että mitä opettaja tekee vapaa-ajalla. Jotkut on käynyt jo aiemmin kurkkimassa striimiä ja sitten huomaa, että tämmönen herrasmies tulikin meille opettamaan. Niin siellä tulee muutamia hauskoja kohtaamisia. Välillä menee nimi ja nimimerkki sekaisin, se on aika yleinen. Ja sitten tosi paljon kysellään, että pitäisi tulla pelaamaan jotain pelejä oppilaiden kanssa ja neuvoja vaikka, että miten voi tulla hyväksi siinä ja siinä pelissä ja kaikkea tommoista, mutta se on aina vähän vaikea vetää siihen rajaa, että mikä on sitten sitä opettajana olemista ja mikä on striimaajana olemista. Niin kuin tässä minun nykytilanteessa tämä striimaaminen on harrastus. Minun mielestä se on aika hyvä sanoma kaikille aloitteleville striimaajille, että ei sitä kannata lähteä tekemään minkään raha ja maine ja vammonan perässä, vaan se minkä se antaa minulle on se yhteisö ja se kuuluvuuden tunne ja se, että on joku porukka millä tehdään jotain hauskaa.